Mikko Kososen ihanat harjoitukset volume 18 ehkä. Kaikkien näiden harjoitusten keskellä ja juttujen keskellä tuli mieleen sellainen asia, että mä oon ihan mielettömän laiska opettelemaan mitään biisejä, saatikka sitten opettelemaan joidenkin muiden soittajien liikkejä tai sooloja tai tämmöisiä. Mä en vaan jaksa. Ja siitä on varmasti tosi paljon haittaakin, mutta mä tykkään olla omavarainen, niin mä tykkään kehitellä omia juttuja. Mutta se aiheuttaa myös sen, että sit kun ei ole semmoisen luovalla tuulella, niin sit on myös sellainen olo, että ei oikein tiedä mitä treenata. Ja mä äsken pohdin tätä asiaa juuri sattuneesta syystä, että miten mä sitten lähestyn aina sitten soitinta, jos mä en halua opetella mitään tiettyä juttuja, että mä en jaksa niin kuin vaan jamitella sitä sun tätä. Ja mulla tuli tällainen ajatus mieleen, että mä usein sitten niin kuin tietenkin kokeilen vaan kaikenlaisia juttuja, mutta mä saatan lähteä jostain niin kuin intervallista. Eli mä rupean tutkimaan jotain yhtä tiettyä intervallia. Tää oli musta ihan kiinnostava ajatus jakaa teidänkin kanssa. Tää herätti montakin juttua, katsotaan muistaakseni niistä mitään, mutta ihan semmonen vaan, että mä napsautan vaikka ala E:n soimaan ja rupean soittamaan, sovitaan vaikka, että mä soitan kvinttejä pelkästään, puhtaita kvinttejä. Ja mä niinku pyörittelen vaan kvinttejä, mä pyörittelen niitä ikuisuuksia ja sit sieltä rupee vähitellen tulee musaa. Ja sit tää myös avaa niinku hirveästi mulle mun soitinta taas uudestaan ja mä saan uusia välineitä omaan soittamiseen. Niin katsotaan, elikkä mä otan E:n. Sitten kvintti vaikka tuosta G ja D. Tää on klassikko, tuonne E-molli 7. Nyt tästä odotan tekee heti melodioita sit. Huomasin tekeväni on se, että mä seuraan E-molli pentatonista asteikkoa tällä D-kielellä. Ja sit kvintti vaan vetää, elikkä nyt tulee aika makea sävy. Ja nyt mä vaan päätin, että on E-molli pentatoninen. Ja tällaista mä jaksasin sitten soittaa ikuisuudet ja löytää sieltä kaikenlaisia juttuja. Nyt kun mä olen vielä E:ssä, niin mä voin käyttää vapaita kieliäkin. Silloin mä saan aikamoisia sointuja. Poiketaan kerran fissään. Ja tästä mä saan esimerkiksi hyvän sormisoittoharjoittelun. Käsitellyt kvinttiä D- ja G-kielellä. Nyt mä voin ruveta, sitten mä voin siirtää kvintti myös tänne, niin kuin G- ja H-kielelle. Ja nyt mä tein sillä lailla, tai huomasin tekeväni sillä lailla, että nyt mun pentatoninen onkin tuolla H-kielellä. Eli kunhan H-kieli seuraa pentatonista, niin katsotaan mitä tapahtuu tuolla niin kuin alempaa. Sitten tulee erilaisia sävyjä, tulee erilaisia vääriä säveliä. Soi myös. Ja tämähän nyt avaa ihan hirveästi kaikki juttuja taas. Ja tämän voi tehdä kaikilla intervalleilla. Ja musta tosi kiinnostavia on noi dissonanttiset intervallit, eli vaikka pieni sekunti. Ja dissonanssissahan on se, että mitä pidempään soittaa dissonanssia, sitä konsonoivammaksi se rupeaa kuulostamaan. Sitä konsonoivammalta se rupeaa kuulostamaan. Ja näiden kanssa viihtyy musta tosi pitkään ja rupeaa kehittelee. Ja dissonanssi vielä semmoinen vinkki, että jos löydät jonkun intervallin tai jonkun soinnun, mikä kuulostaa tavallaan aika rankalta, niin niiden kanssa kun soittaa tosi yksinkertaisia rytmisiä ja melodisia juttuja,
Niistä tulee ihan mahtavia. Mä äsken pyörittelin niinku tota suurta septimiä, eli niinku isoa seiskaa vaikka. Niin. Sulla on joku lastenlaulutyyppinen melodia. Tällaisia ajatuksia ihan vaan tuli mieleen. Kiitos, hei!